Ihmisen ikävä toisen luo. Joutsiki moutsiki vaan kaikille ja tervetuloa Älä naura Idols koelauluille haastevideon pariin. Hyvin simppeli idea. Tsekataan Idols-pätkiä vuosien takaa, jotka on ehkä jopa hauskaa tai ehkä ei, en tiedä, mutta siltikin ei saa nauraa, niin simppeliä tää on. Ja hei, jokainen tämän videon tykkää ja saa itsellensä mun tulevan albumin nimeltään Snaippaillaan. Voi ehkä kestää hetki, kun sitä vielä aloitettukaan, mutta odottakaa odottamatonta ja tilaa ihmeessä kanava tostalta, jos oot vielä uusi täällä. Mutta nyt mennään itse asiaan, eli Idols-koelauluihin. Ja ekana meillä on vuorossa Santeri Härmä 2008 esitys, ja saa nähdä, mitä Santeri onka meille kokkaillut tällä kertaa. Minkä takia sä haluat idoliksi? No mä en tiedä, mä oon yhtäkkiä rakastunut noihin latinoihin. Mä en tiedä minkä takia mun mielestä niin kuin ehkä Jennifer Lopez vai julkaisi tätä vuosi. Ei. Okei, se meni hyvin. Mitä tässä meni? Ehkä 5 sekkaa tätä videoa ja feili. Se tuli ihan puskista. Jennifer Lopez. Okei. Jokainen sanokoon miten haluaa. Ehkä Jennifer Lopez vai julkaisi vuosi sitten tämän espanjankielisen albumin, niin se oli tosi hyvä ja muistaa, kun mä aina laulelin sitä kehisistä biisiä. Ja... Itekään Lopexia lauleskelin. Olet suomalaiselle kevyelle musiikille, jossa ryhdyt levyttäväksi artistiksi. No mä olin suunnitellut jotain latinoa. Ole hyvä. I know, it's my or your mistake. Let me see, can I make you walk away? Hey, I'm turning no time around and telling no kind of lies. Se ei tää itse laulu nyt. Okei, tää kovinko kaunista välttämättä ole, mutta niin, mitenkään olisi paremmin, joten mistä dissaa. Näiden tuomaritten reaktiot, varsinkin Jone Nikula. Siinä jos jossain on Idols-legenda. Hänellä voi but muuta kuin nauraa. Here I want to open up your eyes. I'll be here for you, baby. Oh, can't you see I miss you so bad I go crazy. You could have in all that beauty, that power. If you just come and step now from your ivory tower. Nyt on kyllä ralli-englanti vahva ja se on siistiä. Baby. Ihan puhtaasti kovalla P:llä käytännössä. I'll be here for you, baby. Mitä, joks sä lopetit? Me jatka lopettaa. No älä jatka. Hei! Jone, et sä nyt noin voi sanoa. Oletko sä koskaan jollain keinoin tallentanut omaa lauluasi ja kuunnellut sitä? Valitettavasti. Niin, eli sullakin on jonkun sortin käsitys omasta tähtikvaliteetistasi. Mm. Onko sulla niinku sellainen käsitys, että sä laulat sen biisin oikein? Että se kuulostaa ihan hyvältä. Että jos sä mietit, että sä menisit nyt studioon ja laulat tolleen, jos olisi taustanauhat valmiina, niin se kuulostaisi hyvältä. Sehän vaatii aika paljon treeniä, että... Joo, se vaatii. Mm. Ei jatkoa. Kiitos. Niin, sellainen pro-tippi. Treeni eka ja Idols sitten. Se voisi olla ehkä parempi sille, että eka harjoittelee sitä niinku esiintymään. Ettei sit tarvitse niinku siellä miettiä, että jos voin vähän treenata enemmän ja tälleen, koska niin. Kiitos. Musiikki taustalla on kyllä legenda myös. Kyllä mä vähän arvasinkin se. Mä en tiedä, mä oon aina ollut vähän niinku epävarmu äänestä. Ja tiimi juttu, että mä kyllä veikkasin tää. Että mä en pääsi jatkoon. Ihmeen juttu kyllä, että tää on tämmönen kiva kokemus sitten. No mut hei, hyvällä asenteella äijä vetää kuitenkin, että ei alkanut itkemään tai mitään, vaan niin otti sen kokemuksena ja just tälleen sen pitääkin mennä. Ehkä laulua ei ole mikään paras ikinä, mutta ihan reipas kaveri ja siitä niin kuin, ei niin kuin mitä tuota tyyppiä vastaa missään nimessä. Kun me nyt kaikki on niin jäljelle jää vain tuo ihmisen ikävä toisen luo. Tuossa on ehkä ihan mennyt silleen oikeassa tahdissa, mutta tässä on asenne, että siis tsekatkaa tämän ajan pukeutumistakin. Tässä on meininkiä, panostettu ja huolella. Sieltä löytyy saappaat jalasta ja tuommoista keltaista vaatetusta ja lakki päässä. Kiitos. Niin, mikä sen parempi? Kiitos, vaadin itseäni kestä selvinpäin. En päässyt jatkoon.
Asko olisi päästänä mut jatkoon, mut Jone ja Niina ei. Mä hävisin 2-1. Ai että, Joneen kaatu taas, miettikää. Tässä voisi olla Suomen tuleva idoli, mutta ei. Jone ei päästä tätä kaveria nimeltä Sami Hokkanen jatko 2007 vuonna. Samista olisi tuolla tähti, mutta ei niin ei. Tämä mennään nyt sitä, että vaikka mä olisin halunnut laittaa sut jatko, niin mä en voi, koska nämä kaksi ei halua. Hävisit tuomaria, niin 2-1. Kyllä mä jo alun perin sitä mietin, mitä mahdollisesti uutavasti on, mutta ikan mittarvassa tuntuu siltä, että mitä jos mä yrittäisin tällä kertaa ja pääsisin, mutta ei nyt riittänä sitä ihan kannatus. Kiitoksia ja vappu odotellessa. Heippa. Heippa. Mut parempi 2-1 häviä kuin 3-0 häviä. Jos ei yläkertaja rupee nousemaan, niin mä en enää mahdu mukaan. Aivan mahtava tyyppi kyllä niin kuin asenteeltaan. Mä vaan mietin sitä, että Kaidossissahan on ikäraja, se on joku, onko se 16, niin kuin nuorimmat voi osallistua, mutta ainakin tässä vaiheessa oli silloin, en mä tiedä nykyään mikä se on, mutta eikö se on myöskin joku niin kuin tavallaan maksimi-ikä, niin mietivät, kuinka kohan vanha tää on. Tää voisi olla hyvinkin joku maista vaikka 50 tai 25-vuotiaskin, kun tästä on paha mennessä, no ehkä 25, 30-50-vuotiaskin, jotain siltä väliltä varmastikin täällä on ikää. Paha mennessä on tarkkaa ikää oikeesti. Nyt puuttuu 3 viikkoa ja 6 päivää, sitten tulee 31 täyteen. Sieltähän se tuli, eli 31-vuotias kaveri nykyään. Mä oon Elena. Mä niin rakastan kimalletta ja korjaa ja sormuksia. Ja musta se olisi tosi kiva, jos mä julkis ja saisin kuuluisuutta. Ja se olisi oikeasti aika hienoa. Tämä nyt vähän vaikuttaa siltä, että hän meni Idolsiin vaan sen takia, että saisi julkisuutta. Mitä väliä musiikallisilla on niin kuin lahjakuuksilta mitään tällaista, kunhan saa koruja ja julkisuutta. Eihän millään muulla ei ole mitään merkitystä. It's my face. Jossain vaiheessa se saattaisi olla vähän silleen, että jos niin kuin sä kävelet jossain ihan tavallisessa paikalla ja sä voi olla rauhassa, jos joku tulee silleen sulle puhun. Että... Mutta musta on kiva saada huomioon. No niin, mikä meininki? Mitä mä just sanoin? Jaa, tosi hyvä meininki, joo. Autaaks sulle valmiit tuomarit eteen? Siis, kyllä. Jännittääks yhtään? No siis ainakin näin paljon. Alright, anna mennä. You go girl. Mä teen sen. Terve. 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 Morjesta. Kuka sä oot? Mä oon Elena. Ja sä oot vakuuttunut, että sä oot seuraava suuri idoli. No siis tottakaihan mä oon. Loistavaa. Asenne yhdettömän korilla. Mitä sä oot laulaa meille? Mahtavaa! Mä ollaan tausken, että siinä vain. Okei, onko tää etiö hyvä? Mitä? Onko tää Jonelle omistettu? No pääasiassa ja sitten sen loppuvoittajakaan kesken, niin okay, vähän saadaan sen rippeitä. Vähän ei jätä tarvii ollenkaan. Sä et hirveesti niinku satsaa tässä niinku, tähän niinku äänienemmistöön, mut ole hyvä, lavaan sinun. Ole mun, sinä voit vain kaipuuni täyttää. Ole mun, sinä voit vain unelmat näyttää. Olen sun, ylitse syliini sulje. Sinä vain, ei muut mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voima antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sait syttymään. Sinä vain, olet aina ainoain. Kiitoksia. Siis, mä olen tietysti kovin imartelevaa. Mutta perusongelma tässä oikeasti on musta ehkä se, että sulla on ihan nätti pieni ääni. Ja tässä vaiheessa se paino on kuitenkin sanalla pieni. Jone, et sä nyt voi olla noin ilkeä. No musta tuntuu, että mitä pidemmälle menee, sitä huonompi tavallaan sävelkorvat. Esikö? Se päti vaan Beethovenia siinäkin siinä mielessä, että se tuli kuulu. Niin. Aika erikoinen. Musiikki on laajaksi, kehitetään koko ajan, Elena. Muista se, koko ajan mennä eteenpäin. Ja korva kehittyy loppuun asti. Se paranee ja paranee. Kyllä. Ei jatko. Ei jatko. Käy koulut loppuun ja kasva vähän isommaksi, niin sitten. Ja palataan asiaan parin vuoden kuluttua. Silloin sä kestät paremmin myös sen myllyn, jonka läpi sut sit ajetaan, kun alkaa oikeasti tapahtua. Mä oon aivan saletti, että sut kuullaan vielä. Kiitoksia. Mua ärsyttää! Ärsyttää? No, kerro nyt mikä ärsyttää. Mä harrattaa. Tää on 16. Entä mun ammatti, jos se käyttäytyy niinku 10 vuotta? Niin.
Siis totta kai sä halusin, kyllä mäkin aina haluan kaiken. Totta kai niin. Todella mielellään jo niin kuin eilen. Mutta eikö näin tuomareiden neuvot nyt kuulosta ihan fiksulta, että käyt koulut loppuun, jolloin ei? Mä olisin halunnut edes kokeilla. Niin mitä sä olisit halunnut kokeilla? Siis ne olis voinut antaa mun edes yrittää, vaikka mäkin näin. Siis kyllähän toi laula, se sai yrittää. Sillä oli chanssi, se laulo sen, ei riittänyt tänään Elenalla, että takaisin koti vielä kasvamaan. Täällä on kommenteissakin 16-vuotias vauva, ja ehkä tää vähän kyllä pitää paikkaansakin. Että vähän toinen vauvamainen tyyppi, silleen aika epäkypsä, mutta sen ymmärtää. Tai vielä nuori tyyppiä, niin kun aikaa kehittyä on vielä vaikka muille jakaa. Ja hei, tässä olikin tällä kertaa Älä naura aidos koelaululle haaste. Failsinko haasteen, niin kyllä, heti alussa, kun se Jennifer Lopez tuli sieltä. Musta eka oli kuitenkin paras klippi, kaikkein hauska ainakin mulle henkilökohtaisesti. Pistää myös kommentteihin, nauratko sitä videon aikana vai onnistutko haasteessa? Ja ei kai siinä muuta, tää oli tässä tällä kertaa. Jos pidit, droppaa se tykkäys ja tilaa ihmeessä kanava tostalta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se olisi tervepä terve.